Vähän pyörivämpi laukka. Yksi, 2, 3. Hyvä. Se oli hyvä. Varosi tulee sinne. Pysähdy, Elina. 1, 2, 3, 4. Hyvin. Saat jatkaa. Noin. Hyvä, että muistit katsoa ja tarkistaa sen. Okei. Ei liikaa, se on vain kavalletti. Hyvä. 1, 2, 3, 4, 5. Super. Super hyppy kavalletillekin. Okei, jatka siitä suoraan sitten uralle toiseen päätyyn ja tulkaa tälle puolelle. Punaisen sekä kuudella tämän toisen punaisen. Tulkaa tänne. Hyvä. Takaisin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hyvä. Ja sieltä päätyympyrä vielä punaiselle sitten.